Studiossa tänään kirjailija, lakimies ja sananvapausihminen Jarkko Tontti. Hän on palannut juuri Suomeen Israelista, Jerusalemista, jossa hän asui vuoden. Tänään puhutaan Lähi-idän kriisistä, mutta puhutaan myös, koska olet PENin, sananvapausjärjestö PENin entinen puheenjohtaja, tästä Ylen monimuotoisuuskohusta, joka on vellonut valtoiminaan koko kesän. Tervetuloa Jarkko Tontti. Kiitos, mukava olla täällä. Kiva, kun pääset. Sinä palasit tosiaankin Israelista tässä kesän alussa. Siellä olit vuoden, niin kerro ihan alkuun, että miten sä päädyit sinne? No, kirjailija on käsimatkatavaraa. Vaimoni sai tutkimuspestin Jerusalemin yliopistosta ja kirjailija menee mukana. Ja on sillä lailla helppoa matkaseuraa, että minähän voin tehdä töitä missä vain. Ja sen myötä sitten valmistui myös uusin kirjani. Muutama kuukausi sitten ilmestynyt runoteos Kangasalan ja Jerusalemin runot, jotka on osittain tehty sitten sen Israel-vuoden aikana. Kyllä, ja hurja vuosi se olikin. Sä olit siellä muun muassa Hamasin iskun aikana. Minkälainen tilanne se oli? No mehän tultiin syyskuussa, tehtiin hyvin niin kuin asettautua sinne, tutustua paljon ihmisiä, paljon vanhojakin tuttuja kohdattiin. Ja olihan se shokeeraavaa, että kun on niin kuin tottunut siihen, että kun tulee ne ilmahälytykset ulina, niin laitteita testataan. Ja niin, mä luulin silloin, kun istuin siinä meidän kodin parvekkeella 7. päivä lokakuuta, kunnes sitten alkaa kuulua räjähdyksiä taivaalta, kun sitten Israelin ilmapuolustus torjuu näitä niin kuin satoja tai tuhansia raketteja, mitä nämä palestinalaiset terroristit sinne ampu, ja alan nähdä ihmisiä juoksee kaduilla. Ja sitten hätkähdin siitä, että tässä on niin kuin tosi kyseessä. Ja meillä onneksi oli kodissa, kuten monissa israelaiskodeissa, on turvahuoneet, teräsbetonin vahvistettu huone, joka pitäisi kestää Hamasin raketin. Onneksi ei tarvinnut sitä käytännössä testata, mutta siellä vietetty monia öitä ja monia nopeita säntäämisiä sinne. Niin, sä oot juossut siellä pommisuojaa ja ollut turvahuoneessa, niin onko sä joutunut pelkäämään, jouduitko pelkäämään ihan oman henkes takia? Oliko tämmöisiä tilanteita? No totta kai silloin aluksi järkytystä ja kukapa nyt ei pelkäisi oman henkensä puolesta. Tuommoisessa tilanteessa. Mutta niin, tietysti semmoinen niin kuin stressinsietokyky kasvaa ja osaa sit realistisemmin arvioida erilaisia riskejä. Ja eihän nämä raketit ollut ainoa. Niin kuin, että Jerusalemissakin ja muuallakin Israelissa koko tämän vuoden ajan on tapahtunut myös terroristi-iskuja. Että Jerusalemissa esimerkiksi bussipysäkille, jonka minäkin niin kuin tiesin, mikä bussipysäkki, niin vaan palestiinalaiset, jotka olivat tulleet sieltä itäpuolelta, Itä-Jerusalemista, niin vaan ampuivat siviilejä bussipysäkille. Ei uutisoitu Suomessa tietenkään, kun lähinnä uutisoidaan Gazaa. Ja tämä on sitten se myös, mikä aiheutti semmoista päivittäistä pelkoa, että veitsi hyökkäyksiä, terroristi ajaa autolla ihmisten päälle ja tämmöistä. Minkälaista se arki siellä on, kun siellä asuu? Onko se suurimmaksi osaksi normaali vai millä tavalla tämä näkyy ihan niin kuin päivittäisessä elämässä? No sen alun jälkeen tietysti niin kuin kohtuu normaalia. Tietysti, no mä olen niin kuin nähnyt jo sinne tullessa ennen sotaa hätkähtää, kun näkee ihmisillä aseita. Eikä vaan pistooleja, vaan rynnäkkökivääriä voi näkyä niin kuin nuoren naisen tai miehen selässä. He ovat niin kuin armeijasta lomalla olevia sotilaita. Mutta niitä näkyy sitten enemmän, mikä on just näiden niin kuin jokapäiväisenä uhkana olevien terrori-iskujen takia. Mm-hmm. Mutta sitten se niin kuin perusarki näkyy, ruoka kallistui huomattavasti, jotkut vihannekset, kun työntekijät katosi pelloilta ja sadot meteni pelloille. Ja sitten niin kuin hankalauks kävi, en päässyt esimerkiksi Suomeen sieltä niin kuin olin suunnitellut niin usein. Aloin silloin syksyllä ollenkaan ja sitten vasta myöhemmin talvella. Mutta ihminen on aikamoinen niin kuin otus sopeutumaan kaikenlaisiin niin kuin oloihin. Nyt tällä hetkellähän pelätään taas sitä, että Lähi-idän tilanne kärjistyy ja Iranin kostotoimia odotellaan. Taustalla on siis Hamasin poliittisen johtajan salamurha tuolla Teheranissa ja tämän takia siis Iranin johto on uhannut Israelia vakavilla vastatoimilla. Niin miltä tuo tilanne näyttää? Vielä ei ole kostoiskut alkaneet. Iranhan teki jo massiivisen hyökkäyksen tuossa keväällä Israeliin sen jälkeen, kun Israel oli tappanut näitä niin kuin iranilaisia Hezbollahia tukevia komentajia. Oliko se nyt suurlähetystön alueella jopa. Ja sehän oli, tietty raja murtui. Sitä en Iran on tähän asti ollut vain näiden niin kuin kätyriensä Hamasin ja Hezbollahin välityksellä käynyt sitä sotaa. Ja nyt he iskivät sitten keväällä ekan kerran suoraan.
Ja ihan mahdollista, että tekevät sen uudestaan. Mm. Ja kannattaa muistaa, että siinä taustalla häärii myös Venäjä. Eli se oli jo Neuvostoliitto, oli jo palestiinalaisten tukija. Venäjä on jatkanut olemalla palestiinalaisten tukena ja on aseistaa Irania. Ilmeisesti juuri nyt viime päivinä on saanut valmistautuen ehkä Israelin tai Yhdysvaltain hyökkäykseen niin ilmatorjuntaohjuksia Venäjän mahdollisesti toimittanut Iraniin. Että kannattaa muistaa, että tässä on kysymys niin kuin isommasta pelistä kuin vaan Israel-Palestiina. Että siinä on niin kuin kelmivaltiot, Kiina, Venäjä, Iran, pohjoiskorealaisia aseita on löydetty Gazasta, Venezuela, josta Suomessa on paljon uutisoitu, vankka palestiinalaisten tukia. Mm. Tässä on niin kuin demokraattiset maat, kuten Israel ja Taiwan ja Ukraina, niin kuin hyvin niin kuin uhanalaisessa asemassa ja koko meidän elämäntapamme demokraattisten maiden pieni vähemmistö maailman maista. Mm. No mihin se johtaa, jos nyt tulee joku kostoiskujen sarja? No sitähän ei tiedä, kun eihän se ole sitten se kostoisku, vaan kuinka kovaa Israel iskee takaisin. Nyt on pohdittu mahdollisuutta, että se esimerkiksi yrittäisi tuhota totaalisesti ja täysin Iranin ydinohjelman. Ja Yhdysvaltain tuella ehkä. Että siinä on sitten isomman eskalaation vaara. Mikä se on se pahin mahdollinen skenaario? No kaikkein pahin on tietysti ydinaseet. Israelilla on valmius saada ydinaseet käyttöön aika nopeasti ja monien mielestä Iran on hyvin lähellä sitä. Ja kun on sellainen niin kuin, käytännössä niin kuin terroristivaltio, terrorismia kaikkialla tukeva valtio kuin Iran, niin sillä ei ole mitään estoja todennäköisesti käyttää kaikkia sitten keinoja sodan aikana Israelia vastaan. Et sitten on todella isot asiat kyseessä. Mm. Oletko jutellut nyt sun kavereittes kanssa, jotka asuu siellä? On ollut yhteydessä näihin niin kuin sekä uusiin että vanhoihin tuttuihin siellä. Ja tietysti heillä on monilla tosi pitkän ajan kokemus, vuosikymmeniä. Ja niin kuin tiedetään, Israelissa on asevelvollisuus, joka koskee myös naisia. Ja niin kuin, se on niin kuin niitä keskusteluja, joita käy aina vain Israelissa, että keskustelen vasemmistolaisen naisen ja kirjallisuustieteen professorin kanssa. Ja mitä me keskustelemme ja vertailemme armeijan kokemuksiamme. Ei onnistu Suomessa. Mutta siellä se suhteutuu siihen niin kuin pitkään jatkumoon konfliktista. He muistaa sellaisia asioita, mitä nyt ei ole ollut. Tuhansia israelilaisia kuoli itsemurhapommihyökkäyksissä Jerusalemissa, ennen kuin sitten rakennettiin muuri, joka erotti koko länsirannan Israelista. Miten se antisemitismi näkyy siellä Israelissa tai ylipäätänsä? No ei se, Israelissa se näkyy lähinnä, että sitä seurataan globaalisti. Mutta onhan ne luvut hirvittäviä. Euroopassa puhutaan niin kuin satojen prosenttien noususta. Kyllä, ja Suomenkin niin. Juutalaisyhteisö on puhunut niin. Siitä, että hekin kokee täällä sitä. Niin, ja jokainen, joka tietää niin kuin Helsingin vaikka synagogan, että se on niin kuin jatkuvassa niin kuin teräsporttien takana. Että jotain on niin kuin vialla, jos tuommoinen niin kuin kirkko, temppeli, synagoga joutuu olemaan niin kuin tollaisessa suojeluksessa koko ajan. Mm. Mutta se, mikä siinä on ehkä suomalaisessa julkisuudessa, mistä mä en pidä näistä keskusteluista, on se, että ei oikein sanota ääneen, että mikä se nykyään antisemitismi on. Et meillä on rummutettu paljon rasismikeskustelua Suomessa viime vuodet. Ja silloin syyttävä sormi käytännössä on aina laita- tai äärioikeiston rasismi. Ja sitähän alun perin kauan sitten oli myös antisemitismi, oli yleensä äärioikeiston asia. Mutta kun nyt tosiasia, mikä tuntuu olevan suomalaisessa mediassa aika vaikea sanoa ääneen, on se, että antisemitismi siinä tekoihin syyllistyy kaikkein eniten islamistit Euroopassa, siis muslimimaahanmuuttajat tai niiden jälkeläiset. Eurooppalaiset muslimit, heistä osa, pieni osa toivottavasti ja onneksi, jos näin on, kannattaa sitä. Mutta se niin kuin antisemitismi on nykyään niin kuin eurooppalaisten muslimien ja näissä vaikuttavien islamistipiirien aikaansaama. Ja se tuntuu olevan vaikeaa sanoa niin kuin ääneen välillä, koska meidän niin kuin nykyinen rasisminarratiivihan on se, että rasismia kohdistuu nimenomaan eurooppalaisiin, vaikka muslimeihin. Ja varmasti kohdistuukin ja kohdistuukin, mutta että sitten se ei oikein sovi siihen narratiiviin, että sieltä tulee myös pahin juutalaisiin kohdistuva rasismi. Miksi luulet, että tämä Lähi-idän kriisi tavallaan polarisoi jopa myös Suomessa niin paljon ihmisiä, että sä oot joko sitten niinku pro-Israel tai pro-Palestiina ja sitten niinku hyvin mustavalkoista tämä keskustelu? Kiihkeydessä on kyllä oudossa, mutta sehän on tietyllä lailla oikeastaan aika yksinkertaisellakin tavalla vähän myös semmoinen oikeisto-vasemmisto-kysymys, hyvin perinteisesti. Että niin kuin jo sanoin, Neuvostoliitto oli palestiinalaisten tuki ja Venäjä on perinnyt sen roolin. Ja yllätys, yllätys, niin kuin myös Suomen ja länsimaiden vasemmisto on myös aika niin kuin yksipuolisesti palestiinalaisten puolella ja kehystää Israelia koko ajan ties miksi pahuuden
pahuuden tyyssiäksi. Et ikään kuin vähän sen niin kuin 70-luvulta tuoksahtavaa keskustelua, jolloin ne niin kuin 70-luvun suomalaiset kommunistit marssi Palestinan puolesta ihan niin kuin nykyiset niin kuin nuoret aktivistit, jotka on 2000-luvulla syntyneet, eivätkä ehkä ymmärrä sit myös näitä maailmanpoliittista tilannetta, että semmoiset niin kuin epädemokraattisten maiden niin kuin yhteen melkein liittymä Venäjä, Kiina, Iran, Venezuela, Pohjois-Korea on niin kuin kaikki niin kuin Palestinaa tukevia tahoja. Ja suomalainen ja länsimainen vasemmisto on vähän oudossa seurassa. Mm. Miksi se on mennyt tavallaan tämmöiseksi vasemmisto-oikeistojaoksi? Nyt me nähdään esimerkiksi ympäri maailmaa on näillä yliopistokampuksilla nuoret opiskelijat, jotka on sitten olleet pro-Palestiina mielenosoituksissa ja mekkaloineet siellä. Niin, osa on ollut ihan suoraan antisemitismiäkin. Ei ehkä Suomessa niin paljon kuin Yhdysvalloissa, mutta sitä näkyy myös sitten, että ihan lauletaan From River to the Sea, Palestina will be free, joka tarkoittaa Israelin tuhoamista ja käytännössä kansanmurhaa, mitä Hamas avoimestikin tavoittelee. No se on kyllä niin kuin jännä. Siinä on se, jos mietitään niin kuin kausaalista syytä, niin yksi on tietysti se, että palestinalaisia tuki jo Neuvostoliitto ja vasemmisto yleensä jo vuosikymmeniä sitten. Ja ehkä nykyään vasemmisto ei ehkä niin kuin tajua edes, mistä tämä heidän niin kuin Palestiinan myönteisyyteen historiallisesti on syntynyt. Että siellähän oli Neuvostoliitto aikanaan runnon läpi YK:ssa esimerkiksi semmoisen päätöslauselman, joka sitten minkä on peruttu, että sionismi, siis juutalaisten kansallisuusaate, on rasismia. Ja tätähän ne niin kuin sitten, tämä on taustalla se, että semmoinen, niin kuin, mikä on niin kuin hätkähdyttävää, että tämä on niin kuin monikulttuurinen maa, mikä Israel on, kutsutaan apartheid-valtioksi. Siis Israelin niin kuin väestöstä 20% on arabeja, osa niistä muslimeja, osa kristittyjä, he ovat ihan samanlaiset kansalaisoikeudet kuin juutalaisillakin. Heillä on omat puolueet, mun lähikauppias on arabi, mun niin kuin, se on ihan siellä, ne on ihan normaaleja yhteiskunnan jäseniä. Se on täydellinen ero vaikka siihen, mitä oli oikea apartheid, joka oli niin kuin biologista rasismia. Joo, mutta sä oot tietysti niin kuin hyvin Israel-myönteinen ihminen näiden kommenttiesi perusteella. No en mä nyt tiedä. Näetkö sä mitenkään, onko Israel tehnyt tässä mitään väärää sun mielestä? Että tietysti niin kuin Israel vastaus tuohon alkuperäiseen Hamasin hyökkäykseen on ollut erittäin raju ja sitä on kritisoitu niin. Hyvin no, mä paljon. Niin, no mä yleensä sanon, että mä oon niin totuuden ja faktojen puolella ja se tosi tarkoittaa tietysti sitä, että on niin ihan perusteltua kritisoida vaikka sitä, että tätä, jota kutsutaan länsirannaksi, jota juutalaiset kutsuu juudeaksi ja samariaksi, niin että siihen kiistaan ei saada ratkaisuja ja Israel toimii siellä niin kuin hyvin rajuin ottein sitä niin kuin palestinalaista kohtaan, joka eivät siis ole Israelin kansalaisia, eivätkä niin kuin oikein minkään maan kansalaisia. Ja se länsirannan niin kuin tilanne, että se jatkuu vaan ratkaisemattomana ja siellä on sotilashallinto, niin se on todellakin, että joskus sen täytyy loppua ja Israel ei tunnu tekevän sille asialle mitään. Et mä kiistän vähän nyt on sanonut, että mä olisin Israel jotenkin myönteinen. Okei. Okay. Että niin kuin totuusmyönteinen haluaisin olla. Ja viittasin noihin niin kuin vastatoimiin, niin että mitä me edellytetään. Kun seuraa suomalaista mediaa, niin vähän tätä, että Gaasassa taistellaan ja pommitetaan ja ihmisiä kuolee valtavasti, niin jotenkin unohtuu se, että miksi siellä taistellaan, miksi siellä pommitetaan, miksi siellä on sota. Mutta eihän se ole pelkästään suomalainen media tietenkin, joka on kritisoinut Israelin toimia. Niin. Siellä on ollut ihan siis Amnesty ja Human Rights Watch tämmöiset ja YK, moni muu niin, taho, mutta kannattaa muistaa, että ne on niin kuin siviiliuhreja ja infraan kohdistuvia iskuja ja saartoja ja liikuntarajoituksia. Ja niin et, mutta se mikä niin kuin unohtuu tässä, että miksi siellä on sota. Sota on se, että palestinalaiset terroristit hyökkäsivät Gaasasta Israeliin. Ja jos me laitetaan vaikka, kuvitellaan tilanne, että me otetaan niin kuin valokuva Berliinistä vuodelta 1945. Kaupunki raunioina, satoja tuhansia siviilejä kuollut sodan jalkoihin. Sitten otetaan Gaasa nyt, se on myös raunioina, tuhansia siviilejä kuollut. Niin miksi näin on? Että olisiko se niin, että ne saksalaiset siviiliuhrit toisessa maailmansodassa johtui siitä, että natsit aloitti toisen maailmansodan? Olisiko niin, että Gaasassa kuolee ihmisiä, koska Hamas ja muut terroristit aloitti sodan? Sitten niin se unohtuu se niin kuin historia, että miksi on konflikti, miksi on väkivaltaa, miksi pommitetaan. Ja ihan niin kuin Hitler kielsi siviilejä poistumasta sotatoimialueella sodan lopussa, Hamas niin kuin toimii sen eteen, että Israelin niin kuin vastaiskut
vähintäänkin niin kuin saa aikaan mahdollisimman paljon siviiliuhreja, koska he tietävät, että kansainvälinen paine kääntyy silloin Israelia vastaan. Se on heidän ainoa aseensa ylivoimasta vihollista vastaan on kääntää kansainvälinen niin kuin painostus siviiliuhrien kautta. He haluavat siviiliuhreja, uhraavat omiaan. Ja se on äärimmäistä pahuutta, mä sanoisin. Ja se on heidän taktiikkansa. Tehdä tukikohdat koulujen, päiväkotien, moskeijan yhteyteen, koska he tietävät, että Israel iskoo ja siihen muuten ei ole kansainvälisen niin kuin sodan lainsäädännön niin kuin kieltoa iskeä vaikkapa sairaalaan, jos se on muutettu sotilastukikohdaksi, kuten Hamas tekee. Ja tämä jotenkin unohtuu koko ajan, kun mä niin kuin lasketaan jotain bodycounttia numeroita, että se on Hamas, joka haluaa siviiliä. Missä vaiheessa se Israelin vastaisku menee sinun mielestä liian pitkälle? Niin, kuka pystyy tuohon vastaamaan? Kansainvälinen sodan käynnin... Silloin yksi kaikkein isoimmista sotilasmahdeista maailmassa. No ei nyt ihan, se on 10 miljoonan ihmisen maa, että se ei ole kaikki voipa todellakaan. En sanonut kaikkein isoin, vaan yksi suurimmista. Niin, mutta niin kuin, miten me voidaan tehdä sellaisessa tilanteessa, jossa siviiliväestöllä ei ole niin kuin paikkaa mihin mennä? Eli pitääkö ne kaikki tuhota sieltä? Ei, vaan että niin kuin pitää kääntää se katse siihen, että se moraalinen tuomio pitää saada ensisijaisesti laittaa siihen niin kuin Hamasiin ja muihin terroristijärjestöihin. He ovat vastuussa niistä siviiliuhreista, jos he rakentavat tukikohtansa sairaaloihin ja koulujen alle ja muuta. Ja myös niin kuin sanoin, ongelma on se, että unohdetaan se, että miksi siellä on sota. Hamas aloittaa sodan. Ihan niin kuin Saksa aloitti toisen maailmansodan, joka johti siis massiivisiin siviilikuolemiin, varsinkin sodan lopussa. Että tässä on joku se niin kuin big picture hävinnyt. Niin, sä oot kritisoinut suomalaista mediaa aika vahvasti tästä uutisoinnista. No varmaan just tästä Israel-uutisoinnista, että se on kovin yksipuolista. No, niin kuin totta kai mä oon nyt ollut siellä ja perehtynyt asiaan intensiivisesti vuoden. Adrenaliini pumppaa suonissa, kun raketit sataa niskaan, niin toki siinä voi vähän tulla Israel biasia, myönnetään. Mutta mä pystyn sitten kuitenkin, varsinkin nyt, ja kun en ole osallinen, en ole juutalainen, minulla ei ole mitään yhteyttä siihen maahan, muuta kuin olin vierailulla siellä, niin pohtimaan myös sellainen niin kuin kriittistä etäisyyttä, että en mä niin kuin hyväksy kaikkea, mitä Israel tekee. Mutta mä oon niin kuin iloinen siitä, että siellä on hyvin esimerkiksi aktiivinen kriittinen media. Vallassa olevia ja myös Israelin armeijaa niin kuin sätitään koko ajan. Niitä epäkohtia virheisiin puututaan siis Israelin omassa mediassa. Ja se on niin kuin oikein. Näin pitää tehdäkin. Mutta ehkä se, mitä jos mietin suomalaista, ja tämä liittyy myös niin kuin länsimaiseen mediaan. Yksi niin kuin vakavimpia ongelmia on myös se, että kun mainitsit noin kovat, niin kuin, että siviilejä on kuollut nyt niin kuin kymmeniä tuhansia Gazassa. No ja sehän toistetaan usein joka uutisen perässä. Ja sitten toistetaan, että se on käytännössä Hamasin antamat luvut. Ja muita ei varmaan niin kuin voida realistisesti antaakaan. Mutta se, mikä niistä pois on se, että sekä Israelin armeijan että Yhdysvaltainkin armeijan niin kuin arvion mukaan, esimerkiksi silloin kun kuolinuhreja arvioitiin olevan 30 000, niin niistä lähes 15 000 on Israelin armeijan mukaan Hamasin taistelijoita. Okei, sodan aikana niin kuin ensimmäinen uhri on aina totuus. Kuinka paljon näihin voidaan luottaa? No mä kuitenkin sanoisin, että jos luotetaan terroristijärjestön antamiin kuolinuhrilukuihin, niin voitaisiin ehkä sitten siinä joskus julkaista myös tämmöisen niin kuin Lähi-idän ainoan demokraattisen maan armeijan arvioihin, kuinka paljon näistä tuhansista ihmisistä ovat Hamasin taistelijoita. Ja mä en ole nähnyt suomalaisessa mediassa yhtään kertaa tätä, että ne asettaisiin niin kuin peräkkäin. Että Hamasin antamien lukuun 40 000 kuollut, Israelin armeijan arvio 15 000 näistä on Hamasin terroristeja. Tämä on niin kuin yksi sellainen niin kuin pistemäinen. Kyllä. Et se on mun mielestä ongelma. Enkä mä luota Israelin armeijan niin kuin antamiin kaikkiin tietoihin ja lukuihin, mutta vielä vähemmän mä kyllä luotan jonkun niin kuin terroristijärjestön antamiin niin kuin numeroihin. Semmoinen, niin kuin, ja tämä liittyy paljon puhutta olevaan semmoiseen niin kuin yleensä toimittajakunnan ja tiettyjen yliopistotutkijoiden, se on niin kuin yleinen vasemmisto-orientaatio, mitä tuossa puhuttiin, kun tämä on niin kuin vasemmiston asia, on palestinalaisten asia. Niin se narratiivi käännetään niin, että ei puhuta nyt vaikka, että kuka sen sodan nyt aloittikaan. Tai niin kuin etsitään, mitä hirveyksiä Israel taas tekikään. Ja onhan se nyt hirveän hyvänä aikaa, kun siviilejä kuolee. Mutta tilanteessa, jossa ei voida käydä sotaa, kun toinen osapuoli haluaa niitä siviiliuhreja, nimittäin Hamas, niin mitä siinä voi niin kuin tehdä? Jättää ne panttivangit sinne vai jättää terroristit koskemattomiksi, että ne voi tehdä sitten uuden hyökkäyksen? Pelkkiä huonoja vaihtoehtoja tarjolla. Ja se on ehkä se journalismin ja monen muunkin asian ongelma, että ei ymmärrä, että on tilanteita kuten nyt tämä, että on vaan huonoja vaihtoehtoja. Voidaan käydä sotaa vaan äärimmäisessä olosuhteessa, jossa toinen käyttää
tietoisesti siviilejä ihmiskilpinä. Mitä siinä voidaan tehdä? Antautua vai? Koska meidän pitänyt antautua saksalaisille, ettei vaan yhtään saksalaista kuole Berliinissä. Nyt oltiin tässä mediassa, niin mennäänpä tähän meidän toiseen media-aiheeseen. Jarkko Tontti, tosiaankin sananvapausjärjestö PENin entinen puheenjohtaja olet ja seuraat sen takiakin myöskin tätä uutisointia ja olet seurannut tätä Ylen ympärillä ollutta kohua, joka on nyt alkoi näistä monimuotoisuuskoulutuksista ja näistä day-käytännöistä ja siitä, että siellä on siis pakollisia. Tässä muuten on linkki. Kyllähän näihin day-aktivismiin, nykyiseen voke-aktivismiin on hyvin selkeästi semmoinen niin kuin palestiino-aktivismia myös. Joo, ja siellä on siis aktivisteja ollut kouluttamassa toimittajia ja nämä koulutukset on ollut pakollisia sisältöä tekeville ihmisille Ylellä, niin ainakin osa näistä koulutuksista, niin millä mielellä sä oot seurannut tätä keskustelua? No siinä on ollut koomisiakin niin kuin piirteitä siinä joidenkin yleläisten ehkä reagoinnissa, niin kuin paniikkia ja peittelyä ja tällaista, viihdearvoa myös. Mutta kyllä mä tietysti, niin kuin sanoin heti aluksi, mä niin kuin, kaikilla on vinoumia, mutta mä tietoisesti yritän olla aina niin kuin totuuden rakastaja ja viiseuden rakastaja. Että kaikilla meillä on biaksemme ja näkökulmamme ja vinoumamme, mutta se, että journalismiin aletaan niin kuin luoda semmoisia käytäntöjä, jotka nyt on paljastunut, että sen sijaan, että tavoiteltaisiin sitä, mikä on totta, niin tavoitellaan sitä, mikä on niin kuin oikein ja hyvää jostakin näkökulmasta. Niin se on niin kuin massiivinen niin kuin muutos journalismin periaatteisiin ja massiivinen ongelma, jos se leviää käytännöksi. Ennen kaikkea se on ongelma, jos se on Yleisradio, jonka pitäisi määritelmällisesti olla kaikkien suomalaisten media. Kun sitten, jos asioista puhutaan niiden oikeilla nimillä, niin me tiedämme, että tämä niin kuin koodisanasto day, inklusiivisuus, antirasismi, nämä on niin kuin vasemmiston, punavihreän vasemmiston niin kuin poliittisen ideologian mukaisia. Eli käytännössä se, mitä on tapahtunut näissä tämän niin kuin koodisanaston niin kuin takana, on se, että ennen kaikkea kahden suomalaisen poliittisen puolueen, vihreiden ja vasemmistoliiton tavoitteita ajetaan jonkinlaisilla journalistia muuttavilla käytäntöillä. Että niin kuin mä olen itse poliittisesti sitoutumaton ja myös liikkuva äänestäjä, puolueet houkutelkaa mut. entinen vihreä. Niin, entinen eheytynyt vihreä, joo. Tiedän sen takia, että sen poliittisen niin kuin liikkeen sisältä ja monet ongelmat, muun muassa sen, kuinka paljon he hyötyvät journalismien niin kuin läheisistä suhteista vihreiden poliitikkojen ja journalistien välillä. On niin kuin ollut näkemässä sitä eduskuntaryhmän työntekijänä ja sekin on yksi syy, miksi en nyt niin luota suomalaiseen journalismiin ehkä niin paljon kuin joku muu. Ja se on toki osa tätä keskustelua myös. Ja niin kuin se, että meillä niin kuin kahden aika pienen poliittisen puolueen näkemykset korostetusti tulee esiin vaikka Ylessä, ja tämä day-koulutus on osa sitä, niin onhan se nyt väärin ennen kaikkea Ylessä, jonka pitäisi olla kaikkien suomalaisten media. Siis niin kuin, se on niin kuin, mä ymmärrän, että Twitter X, hän on täynnä semmoista niin kuin kiukkua ja vihaa tästä. Ja se ei ole hyvä asia, että yhteiskunnassa on semmoista kiukkua ja vihaa, mutta se tuntuu, mä niin kuin ymmärrän sen, kun suurin osa suomalaista ei ole Helsingin seudulla asuvia niin kuin punavihreitä niin itseään liberaaliksi oudolla tavalla kutsuvia aktivisteja. Nythän siis kesäaikana Ylen toimittajat on tulleet julkisuuteen sekä nimellään että nimettöminä kertomaan, että kuinka tuottajat on halunneet esimerkiksi ohjelmiin enemmän naisia tai enemmän vähemmistöjä. Ja Ilta-Sanomat kertoi toimittajasta, joka oli saanut nuhteita, kun hänellä oli ollut haastateltavana liikaa heteromiehiä. Oi kauheeta, mistä hän muuten tiesi, että ne on heteroita? En mä tiedä. Eikö ne tilastoi jotain? Mistä sä tiedät, onko ihminen mikä? Iltalehti kertoo jutustaan toimittajasta tai pääkirjoituksessaan toimittajasta, jota käskettiin hakemaan katugalluppiin nuoria naisia tai tummaihoisia ihmisiä. Ja sitten jos näitä ei ollut löytynyt, niin sitten juttu oli saatettu jättää kokonaan tekemättä. Ja tässä on tosiaan niin kuin listailtu, pidetty kirjaa eri osastoilla haastateltavia iästä ja sukupuolesta ja etnisyydestä ja jopa kehosta. Niin mistä tämä kertoo tai ymmärrätkö sitä, että ne hakee sinne sitten vähän erilaisia suomalaisia tai erilaisia ihmisiä, että kaikki ei olisi niitä pönöttäviä valkoisia heteromiehiä? No mä en tykkää rotuopeista. Se, että ihmistä laitetaan nyt johonkin niin kuin lokerikkoihin. Harrastaako Yle rotuoppia? Niin, tuntuu, että se on nyt niin kuin rotuoppi, jos me etsitään jonkun värisiä ihmisiä. Mitä muuta se on? Etelä-Afrikassa oli rotuoppi. Ihmiset luokiteltiin nimenomaan eri lokerikkoihin erilaisen niin kuin ruskeuden asteen mukaan. Et me ei todellakaan kaivata tällaista niinku uutta omasta mielestä hyvää tarkoittavia rotuoppeja suomalaiseen mediaan. Ja yleisellä tasolla, kuten niinku monet hirvittävät ideologiat, sehän kuulostaa hyvältä, että annetaan kaikille ääni. Juuri näin.
Mutta se ei voi mennä niin, kuin niin että oleellista on sellaiset niin kuin journalismin perusperiaatteet, että etsitään niin kuin tähän juttuun sopiva ihminen, jolla on faktatietoa jostakin asiasta. Et sen sijaan otetaan kokemusasiantuntija kertomaan, että miltä musta niin kuin tuntuu. Se voi olla joskus ihan okei, mutta eiköhän nyt ensisijaisesti etsitä faktoja, eikä sitä näin nämä asiat koetaan. Mm. Ja sitten toi niin kuin lista, mitä kaikkea hyvää näissä ajetaan, niin mutta se on kiinnostavan siinä se niin kuin monimuotoisuus. Mutta onko se niin, että mainitaanko siellä moniäänisyyttä? Nykyään sitä kutsutaan moniäänisyydeksi. Se niin. Pitää sisällään myös monimuotoisuuden, mutta aikaisemmin Yle puhuu, tai nyt puhutaan niin kuin vähän molemmista rinnakkain. Mutta esimerkiksi kun Ylen uutisajankohtaispuolella on annettu rahaa, niin se tulee niin kuin moniäänisyys, on se termi. No se kuulostaa hyvältä, mutta mun mielestä siis, mä oon sitä mieltä, samaa mieltä kuin nämä aktivistit ja kouluttajat ja poliittiset aktivistit, että moniäänisyys on hyvä asia. Mutta sitten mitä mä sanon niin kuin kansalaisena, on se, että Ylen moniäänisyysongelma ei ole se, että naisia olisi liian vähän välttämättä, eikä vaikka niin kuin seksuaalivähemmistöjä. Olen siis itse Setan hallituksen entinen jäsen. Ja niin kuin, että niitä näkyy aika paljon, ainakin näin kirjalla, niin kuin seuraan kulttuuriohjelmia. Mut se moniäänisyysongelma on niin kuin se, että kuinka paljon vaikka niin kuin Ylen käytävillä niin kuin pohditaan siitä, että tuleeko niin kuin reisjärveläisen metsurin näkökulma esiin Ylen ohjelmissa. Että niin kuin puolet suomalaisista on ammatillisen koulutuksen saaneita ihmisiä, jotka tekee ruumillista työtä ja sivumennen sanoen veroillaan elättävät nämä monimuotoisuusaktivistit. Ja mun mielestä on ihan päivän selvää, että suomalaisten ison enemmistön ääni ei kuulu Ylessä niin paljon kuin se voisi niin kuin katsoa vain väestötilastoja, niin kuulua. Mm. Et ei se ole nyt mikään niin kuin yllätys, eikä sinänsä sille täysin voi mitään, että toimittajat ovat pääosin pääkaupunkiseudulla asuvia, usein punavihreyteen kallellaan olevia ihmisiä ja yhä enemmän naisia. Me tiedetään myös, että vihreät ja vasemmistoliitto on naisten puolueita. Toimittaja opiskelijoista taitaa olla välillä niin kuin koko niin kuin yksi sisäänottoerä niin kuin naisia. Niin. Että totta hemmetissä se näkyy Ylessä koko ajan. Ja se niin kuin moniäänisyys voi näyttäytyä Kehä Kolmosen ulkopuolelta, niin kuin, että noi tuolla punavihreässä kuplassa, ne on ihan sekaisin. Eikö ne niin kuin tajua, että, niin kuin, että niin kuin suurin osa suomalaisista on ihan toisenlaisia kuin se, joka kun elämänsä elänyt Helsingissä näkökulmasta voi vaikuttaa. Ja mä itse asiassa kuuntelin sun jonkun taannoisen podcastin, jossa oli Ylen hallituksen puheenjohtaja Matti Apunen puhumassa mediasta. Ja hän sanoi näin, että nuoret toimittajat eivät enää pidä maailmankatsomuksellista vääristymää ongelmana tai vahinkona, vaan jopa obligaationa. Tutkitusti noin 40% alle 10 vuotta alalla olevista toimittajista on sitä mieltä, että on oikein, että he käyttävät journalismia maailman muuttamiseen ja heillä on siihen jopa velvollisuus. Silloin puhutaan missiojournalismista, jossa journalismi on valjastettu vetämään vankkureita kohti sitä päämäärää. Tämä on erittäin arveluttavaa ja vaarallista, sillä se ei ole läpinäkyvä. Niin mitä sä luulet, että nyt kun Matti Apunen, joka kuitenkin ajattelee näin ja hän on jatkuvasti toivonut toimittajien puoluekirjoja esille tai toimittajien äänestyspäätöksiä, ei, että toimittajien puoluekanta kerrottaisiin, niin miten hänen aikanaan tämä Yle on lähtenyt tämmöisiin niin massiivisiin day-koulutuksiin ja tämän tyyppisen niin aktivistien suosimiseen aktiviset kouluttaa toimittajia, jotka niin, jo lähtökohtaisesti on niin tavallaan niin sinne kallellaan, Matti jos, niin kuin, jos uskoo noihin sun tutkimuksiin. Niin, Matti on siis niin kuin rohkealla tavalla pitänyt esillä vuosikausia ennen tätä viimeisiä vaiheita sitä, että journalismit, jotka noin niin kuin sivumennen sanoen yleensä toivoo avoimuutta kaikelle, niin ne eivät sitten ole kovia avoimia omasta puoluekannoistaan. Ylen koko rahoituskoneisto on ihan salasta. Miksi me maksamme yleläisten palkat? Mutta se on sitten toinen asia, jos pistää hetkeksi varatuomari hatun päähän, että jos olet hallituksen puheenjohtaja, niin toki sun pitää niinku olla vähän niinku lähtökohtaisesti jo myöskin puolustaa sen organisaatiosi etuma. Vaikka ihan Apunen on kommentoinut tätä asiaa oikeastaan niin millään lailla julkisuudessa. Niin, ja tietysti myös, jos puhutaan näitä dekoulutuksia, niin hallituksen puheenjohtaja ei ole operatiivinen johtaja. Se ei ole töissä siellä, se on luottamustoimi. Että sitten se on niinku toisenlaiset pomot ja viskaalit siellä, jotka ovat tämän käynnistäneet sen prosessin. Toki hallituksen tehtävä on valvoa sitä kokonaista hommaa ja tietää kaikesta, lukea raportit ja seurata, mitä on meneillään ja tarvittaessa sitten ottaa asioita esille. Ja täytyy niin kuin toivoa, että Matti ja monet muut siellä, jotka on, niin tekee jotain. Koska tässä on niin kuin vakavasta asiasta kyse, jos sanoit, niin kuin tuossa siteerasit tutkimuksia,
Että journalismi ei olekaan enää niin kuin tavoittele tosiasioiden kertomista maailmasta, vaan maailman muuttamista. Vähän niin kuin Karl Marx. Nuoret journalistit. Niin, tietty osa journalismia ja mun kokemuksen mukaan enemmän kuin ennen. Että niin kuin Karl Marx sanoi, että filosofit ovat tähän asti tulkineet maailmaa, kun heidän pitäisi muuttaa sitä. Että se on niin kuin tämmöinen, vähän niin kuin sivumennen sanoen, onko tässä nyt sitten iso ero kuitenkaan, mitä suomalainen journalismi oli niin kuin, alkoi 70-luvulla kehittyä siellä Tampereen tiedotusopin laitos, taistolainen professori Nordenstreng laittoi opiskelijat lukemaan Leniniä ja Otto Ville Kuusista ja ihan niin kuin suoraan ajettiin niin kuin kommunismin asiaa journalismin keinoin. Että niin kuin oudolla tavalla. Sanotko sinä, että meille on tullut Reporadio takaisin nyt no, sitten vai? Mä sanotaan, että isompi osa journalisteista, kun sanotaan 15 vuotta sitten, ajaa vasemmistolaista poliittista agendaa journalistisin keinoin. Ja mielestäni tämä pitäisi sanoa ääneen myös näistä D-koulutuksista, kun Sokea Reettakin näkee, että ne on osa niin kuin vasemmistopuolueiden juttua. Ja siis sinähän ei ole mitään pahaa, että journalistit on vaikka puoluelehdissä töissä. Mulla on nytkin täällä puoluelehden kanavalla. Mutta Yleisradio ei voi sitä tehdä. Se on väärin. Mm. Koska suomalaista suurin osa ei kannata vihreitä tai vasemmistoliittoa, mutta heidän pitää sitten kustantaa näiden puolueiden agendaa ajavaa journalismia, josta toi koulutusjuttu on osa. Ja on sitten itse, minkä puolueen tahansa kannattaja, itse siis olen liikkuva äänestäjä, niin se on väärin. Ja jokainen niin kuin tietää sen todennäköisesti sydämessään, myös vihreät ja vasemmistoliiton kannattajat. Ymmärrätkö sä sitä, että ne tekee näitä monimuotoisuuskoulutuksia? Ylehän ei suinkaan ole ainoa, jossa nykyään on monimuotoisuuskoulutuksia. Näitä on tosi paljon joka puolella. Että tavallaan, että mihin niille pyritään, että onko niissä mitään hyvää? Että eikö se tarkoitus ole, että ihmiset kohtelee toisiaan kunnioittavasti ja ottaa toisensa huomioon? Onko se jotenkin niin ongelmallisempaa, kun se on Ylellä sun mielestä? No kun sehän on siitä, mun edellinen kirja, niin tuon Kangasalan ja Jerusalemin runoja edeltävä kirja oli esseekokoelma tarkoituksista ja keinoista. Ja sen kirjan niin kuin yksi ydinsanoma oli se, että niin kuin tarkoitus, niin kuin vanha viisaus, mutta nykyaikaan sovellettuna, tarkoitus ei pyhitä keinoja. Että pitää olla jotakin muita keinoja niin kuin kamppailla vaikka rasismia vastaan, kuin se, että me niin kuin käännetään se niin kuin rasistinen ihmisten rotuoppeihin perustuva luokittelu ympäri ja tehdäänkin sitä jotenkin mukaan hyvää tarkoittaa. Kun ihmisiä pitäisi kohdella yhdenvertaisesti ihan riippumatta heidän seksuaalisuudestaan ja pigmenteistään. Ja se on itsestään selvää. Mm. Siihen ei tarvita mitään niin kuin D-koulutusta, että ihmisiä niin kuin, ei voi syrjiä heidän etnisyytensä perusteella. Se on ihan itsestään selvä perusasia, jonka jokainen suomalainen mä luulen tietää. Voisi kuvitella, että nuoret toimittajat varsinkin on aika valistuneita näissä asioissa. Niin, varmaan niin epäät valistuneimpia ihmisiä koko niin, maassa. Niin, mutta mä oon oikeasti huoleltunut. Vaikka mä oon kruunuhakalainen niin kuin tohtori ja tämmöinen niin kuin samettikenkärunoilija. Mm. Mutta mä oon oikeasti huolestunut siitä, että suurin osa suomalaista kokee sen Ylen touhun todella vieraaksi. Se on se reisijärveläinen metsuri ja hänen niin kuin sadat tuhannet samalla lailla ajattelevat. Ne, jotka elättää meidät kaikki työllään. Ja varmaan, että nyt tietysti niin noilta johdolta on tullut aika ristiriitaisia väitteitä, että on sanottu, että nämä koulutukset ei ole ollut pakollisia, vaikka siellä on ihan niin vuosikertomukseen kirjattu pakolliset koulutukset sisältöä tekeville ihmisille. Eli ainakin osa näistä monimuotoisuuskoulutuksista on pakollisia. Sitten niin, on sanottu, no, siis että nämä ei liity journalismiin millään tavalla, vaikka niin mä olen nähnyt niitä itse ja olen nähnyt niitä titteleitä, niin kyllä liittyvät erittäin vahvasti journalismiin, missä Ylen toimittajat on kertoneet, että tavallaan tämmöisiä niin ristiriitaisia selityksiä, mitä sieltä on tullut. Niin, ja sitten mä voin kertoa tässä niin kuin kaunokirjailijan näkökulmasta, että kun mä oon tästä kirjoittanut ja vähän puhunutkin tämän niin kuin Voke-aatteen niin kuin tärähtyneisyydestä, niin mun on ottanut paljon yhteyttä niin kuin Ylellekin töitä tehneitä sit niin kuin fiktion tekijöitä, draamapuolelta tai niin kuin luovista sisällöistä. Ja heille on ollut jo ihan pakotettuna niin kuin aika pitkän aikaa tällaiset niin kuin ihmisten, mä sanoisin yksityisyyden suojan ja tietosuojan kannalta, hyvin kyseenalaisten tilastojen tekeminen. Että paljonko työryhmässä on ruskeita ja onko niin kuin seksuaalisuuksista ja sukupuolista ja tällaisista. Ja mun mielestä niin kuin se, että ihmisen niin kuin tiiminvetäjän pitää arvailla, että onkohan toi tuossa nyt homo, miksi mä kysyn vai mitä, niin jotain on tosi pahasti vialla. Ja sitten kaikkein niinku traagisin tarina, minkä mä oon kuullut, on se, että niinku pitkän uran draama- ja draamatuotannossa niinku yksityisellä tuotantoyhtiöllä tehnyt ihminen, joka niinku monet niistä elää käytännössä myydään Ylelle. Niin pitkälle viety projekti kanselloidaan. Ulkopuolinen sensitiivisyys katsoja ei ole alan ihminen,
ei välttämättä tiedä niin kuin mitään niin kuin oikeasta, miten niin kuin TV-draamaa tehdään, vaan niin kuin kokee, näin nämä asiat koetaan, että tämä on loukkaavaa tämän vähemmistön tai jonkun ryhmän näkemistä. Ja koko projekti niin kuin lakkautetaan. Ihminen menettää uransa, työnsä, kaiken. Ja sitten niin kuin traagisinta on vielä traagisempaa se, että kun mä oon kannustanut näitä ihmisiä, että menkää nyt julkisuuteen tästä, kun ne on tullut niin kuin mulle privaatisti puhumaan näistä. Niin sitten ne ei uskalla, kun ne pelkää, että sitten ei ole niin kuin niitä vähiä töitä enää. Kun ja. Koko skene on niin kuin hyvin politisoitunutta, kun se, niin kuin silloin 70-luvulla. Ja pelätään, että sitten aletaan vierastaa. Menee kaikki. Ja minun huotti yhteyttä, minun myös ottanut yhteyttä näitä ihmisiä. Muun muassa tämmöinen yksi elokuvaohjaaja, joka on kertonut, että hän on yrittänyt nyt muutaman vuoden saada sieltä tukia. Ja niin kuin valkoisena heteromiehenä. Ja hän on huomannut, että kommunikointi on niin kuin ankeaa ja tökeroa. Ja piireihin kuuluu myös paljon vähemmistöön ja eri etnisyyksiin kuuluvia henkilöitä. Ja kun kerroin kohtelustani heille, niin heillä on täysin päinvastaiset kokemukset. Sisältöä turha arvioida sen enempää, mutta itse käytän dramaturgia teksteihin ja nämä ystäväni eivät. Ylen kanssa asioidessani on aina jäänyt sellainen maku suuhun, että kyse on selkeästi jostain muusta kuin puhtaasti laadukkaasta sisällöstä. Joo. En sitten tiedä, pitääkö tämä paikkaansa, mutta että se pitää ainakin paikkaansa, että kun Yleltä haetaan rahaa tuotantoihin, niin nykyään täytyy vastata muun muassa tämmöisen kysymykseen, että miten tuotannoissa huomioidaan monimuotoisuus ja inklusiivisuus sisältöjen, esiintyjien ja tuotantoryhmän osalta? Aivan niin kuin käsittämätöntä. Että niin kuin itse niin kuin kirjailijana sanoisin, että niin kuin ainoa asia pitää olla niin kuin joku vahva visio, mitä mä haluan sanoa. Ja sitten jos joku tulee ulkopuolelta tai sitten on semmoinen paineolo, että on vaikka joku poliittinen ideologia, mitä pitäisi nyt ajan hengen mukaisesti tukea. Niin sitä tulee suoraan sanottuna niin kuin excuse my friends, mutta ihan niin kuin paskaa taidetta ja viihdettä, jos se on poliittisen ideologian mukaan tehtyä. Niin kuin siihenhän tätä oikeasti niin kuin työnnetään. Mm. Että tiettyä poliittista ideologiaa pitäisi tukea niin kuin viihteen ja taiteen keinon. Että ei missään nimessä näin. Se on niin kuin taiteen vapauden niin kuin shokeraavaa rajoittamista. Ja jos sit niin kuin pakotetaan sisällöntekijöitä siihen suuntaan, niin sitä pitäisi niin kuin todella aloittaa iso keskustelu. Tätäkö me niin kuin halutaan suomalaisina? Mitä Ylen pitäisi nyt tehdä? No ennen kaikkea on nyt siellä niin kuin toimivan johdon vastuulla tehdä tälle asialle jotain. Selkeä epäkohta on paljastunut. Siihen on pakko puuttua. Suurin osa Ylen toimittajien palkkoja maksavista veroissaan suomalaisista on aika kiukkoisia ja hyvästä syystä. Ja sitten asia on nimittäin niin, että jos ei sitten Yle itse pysty puuttumaan näihin epäkohtiin, niin sitten katse kääntyy poliitikoihin. Teidät on niin kuin valittu tekemään päätöksiä. Ja silloin on sitten poliitikkojen päätettävä muuttaa jotenkin Yleä, alkaen vaikka avoimuudesta, että numerot esiin, mihin sitä rahaa käytetään. Nythän se Lulu Ranne itse asiassa sanoikin, että tähän on tulossa lakimuutos itse asiassa niin eilen. Step one, että ihmiset tietää, mihin heidän verorahojaan käytetään. Se on niin kuin step one. Ja jotain on täytyy myös tehdä sille, että ei voi olla niin puoluepolitisoitunut, mitä Yle nykyään alkaa olla 70-luvulta tuoksahtavalla tavalla. Et se ei voi, niin kuin, näin ei voi jatkua. Suurin osa suomalaista on ihan oikeutetusti niin kuin vihaisia tästä. Jarkko Tontti, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos. Ja kiitos myös katsojille. Mepä nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka!